HIPS eli sen ostospostauksen lakat videolla keräs vatsien ja Swatch-tikulla on kaikissa 3 kerrosta lakkaa. Ja ensimmäisenä KB Shimmerit Happily Ever After. Scribble me this. Red, white and beautiful. Sweet wave. Ja perinteistä KB Shimmeriä edustaa Mixed Peelings. Sitten opin Life Game Lemons. Soijan Reva. Orlyn Spasmatic. Makeup Storen Anders. Ja sitten opilta vielä Girls Love Diamonds. Semmoisia, ja laitan Swatchista vielä kuvat sitten ihan kuvaversiona blogin puolelle.